No niin, huomenta täältä Peräjärveltä taas. Välipäiviä on monta ollut välissä, mutta ei voi mitään, taas jatketaan ja nyt on semmonen homma, että meidän pitää nyt laittaa tuo penkki tuonne pelkäjän paikalle. Minun sitten suskilla penkki, missä istua. Ja sitten toisekseen ollaan näköjään kännissäkin vähän. Sitten vielä kolmanneksi, niin ei saatu rahoja viimeksi siltä hirviukolta, kun vaihti rengas, niin se varmaan, ne rahat varmaan saatu kylältä, kun se tulee viikonloppuna tuohon sitten. Mä vaan ajattelin, että se on saatanut saman tien, että loogista, mutta ei sitten. Laittaa sitä viikonloppurahaa siltä pois, mitä nyt antaakaan muutama euro, ei euro kuin marka. Eli tämä on nyt pois täältä. Ja minnekään se meidän paketti muutenkin käynyt, se on tosi kauan, kun me on tilattu se. Se on niinku monta jaksoa sitten. Eikä niinku pakettia ei vaan näy. Onko postilla lakko täällä Peräjärvellä vai mikä hitto täällä on? Eikö vaan täältä oikee penkki? Tässähän se ois. Ja sitten muuten varmaan niin kuin huomasittekin, niin tuli siihen armeijan se muun luottu, niin tuli päivitys. Niin sitä nyt tässä tulee taas kanavalla sitten jonkun verran. Vaikka nyt alkoi vaikuttaa, että sama se onko ennenkin, että ei se oikeastaan mitään uutta ole, mutta ainakin päiviä vissiin tullut aika paljon, niin pelataan ne loppuun sitten sinne. Ei ne elokuun aikana, se kesäkuun aikana loppuu. Hiljalleen pelataan sitäkin. Eli on pahantaa ainakin yksi pelistelevä, mitä pelata. Nyt tässä kesäkuussa ollut tavallaan Summer Guard ja tuo Geocacheri. Niin saatiinpa nyt tuohon kolmas peliste kaveriksi vielä. Ja tulee kaikkia kyselyitä, että onko kauppahomma loppunut, niin en osaa sanoa mitään. Se oli puhelu, niinku sitähän puhuttiin pitkä, että se lopetetaan jossain kohin. Mutta mä uskallan mitään virallista luvata, koska siihen voi tulla joku päivitys, joka muuttaa sitä paljon. Voi olla, että innostun taas. Voi olla, että ei ole mitään pelejä, jossa kun en pelata sitä, mä menen sitä pelaamaan. Että mä en osaa niinku sanoa mitään siihen. Tosi vaikea tälle luvata mitä etukäteen. Tällä hetkellä on niinku ainakin tauolla. Tätä pelattiin tuo lopputalvi ja kevät niin paljon, että se on huilaamassa. Tämä sieltä jatkuu, niin aika lailla 50-50. Ihan niinku kolikonta nopaa heittoa. Hei, miksi mä saan tää? Täällä kyllä ei niinku pakoputkia ollut. Vai oliko? Se pitäis kyllä näkyä, että tosiaan siinä olisi pakoputki ehkä. Katsotaanpa nyt, onko täällä pakoputki. Ei joo. Olisikin vaan saada tuo putki, kun se huutaa tuo kone niin paljon sitten. Ei kuule yhtään mitään. Ei se nyt perkele aina laittaa sitä. Mä en tiedä, mikä nyt tässä on vialla. Ei sitä ole pakko laittaa kyllä, mutta niin. No se on kiva ollut. Mennäänpä tuonne kylälle sitten. Tai no, tässä on kyllä ilta, niin. Tätä tuo fatikua ihan täyteen, niin se ei herää keskellä yötä, vaan se herää sitten aamulla. Mennään aamulla kylälle. Näin saatiin perjantai ja nyt varmaan sitten huomenna pelissä tulee se hirviukko tuonne. Nyt kahtokaapa tätä. Hiljaa mennään tähän lavalle. Tämän päälle sitten. Ai mikä kusi jätä, huhhuh. Aivan jäätävä, ihan rakko ihan täynnä. Oi, jäätävä kusi jätä. Tää nyt tämmönen ympäröön tämä kusella tämä. Annetaan itse me ansaan tänne. Ja päällä tämän päälle ja päästään pois. Noin. Mutta eikö vaan nyt kaupalle? Olis kiva saa tähän niinku tämä modi, mikä tämä tölkkikali, olis kiva saa niinku pullonpalautusmodi siihen lisäksi. Joka niinku toimis. Samaan modiin.
jos olisi myös pullon palautus. Tai vaikka Teemon kaupan siihen päälle, kun se on metallikierrätys, alumiinikierrätys semmonen. Onko se mittaa aika kovaa? Mennäänpä nyt täältä kautta väliin. Aina mennään tuon samaa reittiä ja mennään täältä. Nyt olisi muuten tuo postihommakin tässä. Voisin jakkaa tämän kylälle, niin saa muutaman sen Teemotakin sitä käyttörahaa vähän. Ai vittu, ai vittu! Mitä siis nyt katolleen meni tää kylälleen tämä auto? Mitä hittoa? Mä olis ollut vauhtia koko 40-50. Ulos, ulos, ulos. Hyvä. Aika jännä, että hiasen vaan veti tälleen katolleen, kylälleen. Ei se nyt ottaa. Noin, mutta helppo se on kääntää, kun se tuolle jää. Voi vaan valu tonne alas. Ei valunut hyvää. Ei näy suskia. Nyt vissiin ei tulekaan, eli mä tulen saa kaukana käy. Eikö vaan kahtomaan sitten, onko paketti? No en oo ainakin täällä kyllä yskii, jos ei muuta. Ei hittoa. Jotain se ähkii tuolla. Eihän täällä oo kauppakaan auki. Ei täällä oo kyllä pakettiakaan, pitää se kelloa. Katsotaan bussista paljon kello. Tosiaan mä kyllä kaupastakin näen, mutta... 8:30. Olet kyllä yks kyrvän syyllä. Miks tämä on niin kuin on täällä ovi kiinni muuten? No otanko... Eikö ehkä mä otanko tää autoa, kun tämäkin paska on kiinni. Olet kyllä yks kyrvän syyllä. Mut se Teemo tulee sieltä, mutta... Ei saa, kun se kauppaa pitkään, kun mä tehdään nyt vastaanotto sille. Puu. Tuhma kauppias. Paska kauppias. Puu. No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Mene säkin. Voiko sitä selvä turpaan sitä? Haista poika itse. Ei, vaan se puhuukin. Jaa, terve. Tässä on kyllä kauppaan. Päästään sisälle, mutta emme voi sitä ostaa mitään. Mennään silti nyt tänne. Koska pelikone saattaa muuten toimia. Kyllähän se toimii, kato, kyllä. Laitetaan nyt muutama tämmönen odotusmarkka tänne. Noni. Ei. Lähellä, mutta sitä ei lasketa. Taasko tiissaa? Kyllä, paska kuviolla. Viime jakso on puhuttiin sitä kalareissusta, että oli lähdössä kalaankin silloin muistaakseni. Joo, lähihän minä silloin kalaan kyllä. Tässä kohtaa voi kertoa sitäkin, että otellaan, niin... Niin, normaalisti meni kalaan, se oli 9 aikaa ehkä sille... Niinku aamulla. Ensimmäinen 2,5 tuntia, niin ei niinku mitään oikein, että... On mikä tuli, niin ahven tuli. Pari ahventa irtos, vaikka ei yrittänyt ahventa saada ees. Oli kello jotain 12, 5:12, mä ajattelin, niin lähden pikkuhiljaa vaihtamaan paikkaa, että niin lähden sitten bussilla pois, niin sitten tuli yksi toutain siinä pieni. Ja tietenkin se on aina kohdekalla tulee, että nostettaisiin sitä luottamusta tai niin intoa. Mä sitä pettymystä vie pois. Ja siinä kohtaa sitten heittelin vielä ehkä 1,5 tuntia, kello oli 1:30, että niin vaihan paikan siihen lähelle. Ennen kuin lähden pois. Joo, niin olisiko ollut tokaheitto? Taisi olla tokaheitto uudella paikalla. Heti kalaakin, jarru huutaa. Normaalisti. Toivottavasti aina alussa huutaa, kun se iskeli kovasti ja lähtee viemään, niin... Ja 5 sekuntia uutin jarrusta irtos. Mä ajattelin, jaa. Tänään sitten irtoo kaikki varmaan. Sitten siitä ehkä 5 minuuttia. Niin jälkeen ruvessa kävii kalaa siinä ihan niinku naama eessä niinku polskahti. Toutaan selvästi ne lätki. Siinä kohtaa mä oon tavallaan turhautunut, että joo. Tahalleen se niinku pilkin sitten siinä niinku... Kivellä pilkin silleen niinku sen naama eessä. Niin saatana iski kiinni siihen. Oli pieni.
tietenkin kun me tehtiin päässä iskit, niin se on kauhean, niin kun tulee niin paine tuohon vapaa ja kaikki, niin oliko se jarru löysällä, se lähti viemään ja siirtyi sekin. Että semmoista. Sitten siitä ehkä 5 minuuttia, niin taas on kalaa kiinni. Sitten heti tuli, että nyt on isompi kala, että jos nyt tulee ylös, niin on niin tosi hyvä kalaa. Aika kauhean niin taistelu siinä virrassa, niin kyllä se tuli ylös. Se oli jo 3 kiloa oli se. Olisiko ollut 61 vai 62 senttiä noin. Ja kyllä mä sen niin mittasinkin, mutta ei se nyt niin tarkka mitta ollut kuitenkaan. Jotain sitä luokkaa. Ja sitten vielä siitä ehkä vartti, niin tuli taas yksi kalaa, kilonen. Sekin tuli ylös. Sen jälkeen mä lähdin pois. Että on kyllä kello liiku yhtään mihinkään. Morjesta, tiski ja tiski. No minähän ollut kaupalla koo ajaa. Vai onko se auvennut? Ei se kyllä voi olla, kun tuo kassakone on kiinni. Eli tuli niinku kauden parassa, ja sun 4 tuli ylös ja 2 irti tossa. Niin kohdekaloista. Mutta kuitenkin tuossa niinku tavallaan opetus on se, että se on niinku huono. Että se voi kääntyä, se kun se voi kääntyä. Sitten tuli tunti niinku tyli 5 tapahtumaa tuntia. Oho, siinä taisi kyllä mennä viimeisetkin. Tuomassa välillä on tervaa juonteessa, yhtäkään saattaa olla lottovoitto, jackpotti. Mutta päällittääpä tätä skippua, mä vituttaa ootella tässä. Mitä mä tällä kaupalla ajattelin, tää pakettia mä olin hakemassa. Mutta en mä niinku tavallaan... Niin, jos miettii tarkalleen, mä ostat kaupalta yhtään mitään. Koska haluttiin paketti, mistä ei oo täällä. Hirvi ajeli, missä ei tule perjantaina tänne ollenkaan. Ei tule, joo. Niin tässä kohtaa se lähdetään jakamaan mainoksia tässä vähän. No perustohon kylälleen saa pikku rahaa tässä vähän ajan. Pelikoistakin jäätiin voitolle muutaman kymppi, se on hyvä. Kyllä nyt on pahaa yskä ainakin enolla kyllä. Mikä nyt se taas se saatana on? Joku uklepentsi kuitenkin se on. Ojaan tolle. Sitten tulee Pirtin solalle, eli Pirtuukolle tulee noin. Tahmantaus. Joo, mikäli et tahmatassu. Ja Suomi. Haha! Semmonen. Niinkö vaan sitä kotipihalle päin. Tämä on se väärsyttää niinku ootella. Nyt ois niinku tavallaan menohalu ihan ois eteenpäin mennä. Mutta täällä ei voi ootella tää, että paketti tulee. Ei voi ootella, että suski, niinku pitää ottaa, että suski tulee tohon jossain kohdista tohon, että voi ottaa kyytiin. Semmosta se on. Soi puhelinkin, mutta... Kuka se muuten soittaa, koska Teemulta ei mitään viety. Kuka se on? Joo, ei kiinnosta. Eli paskakaivo. On tosi tässä kylällä kyllä. Tää on niinku tavallaan hyvä. Se on niinku yksi keikka, mutta meillä ei rekkaa. Kyllä se voi tulla... Voi olla kyllä saatavilla joo, mutta... Niin, kuitenkin. Mitä mun piti tehdä tässä? Jotain mun piti tehdä. Ihan niinku aivot taas ihan jäässä. Piti mainokset jakaa joo. Enempää kyllä lähden viemään tuonne mihinkään muualle. Hyvä kun laittaa näihin tyhjiin laatikoihin, niin saa rahat. Miten se tietää mihin mä oon jakanut? Mä otan kaikki vaan niinku poltan vaikka kaikki, mutta saa maksimirahat. Tälleen vaan tekisi. Ei tässä pitkin kyliä noita. Noin, tokaavikaa sieltä ja sitten Virtanen saa kaikki nämä.
Ai se on meidän laatikko, joo, no laitetaan sinnekin. Eikö se tänne mukaan voi laittaa? Mitä hittoa, harmi, no. Mikä sinut lasku tänne on tullut? Ah, se oli puhelinlasku vissi luki. No se on maksettaan pois. Sitten haetaan Teemolta äkkiä palkka tuossa. Nyt on Teemo kuule maksuaika, hei. Tänne auto on muuten, se aloittaa jotain päällystyksiä, leopardihommia. Niinkin kyllä voisi modilla periaatteessa skipata tuo post-orderi ensi jakson viimeistään kyllä se elat tulla. Mitä sitten tehdään, kun suski on hoidettu? Tässä ei saveessa ollut sitten muuta. Jokke, nyt piti ottaa tavallaan tuohon. Tämä on tuossa miettimisestä on kuitenkaan mitään hyötyä edes. Se vaan istuu ihan sinne mitä tee. Ja onko se nyt pakko olla ollenkaan sitten? Ei välttämättä tarvii olla ollenkaan. Ove eteen näin. On suora kulku, näköyhteys. 8, kato! Paketti tuli samalla! Jes! Kiitoksia, kiitoksia, kiitoksia. No niin, hyvä. Sitten on Virtaselle tullut tämmönen maksu. Huittaus. 300 markkaa. Miten voi tietää, että 300, kun ei näe tuonne kirjan sisälle? Joo, sinä et sitten kaikkia sanu jo. En mä jakanut kaikkea. No hoidin hyvään tähän. Ei kai sinun nyt siihen ole tarvinnut. No niin, tarttisit tämän kertaisesta. Sitten ruvetaan näitä viemään tuonne ja laittamaan satsumaan kiinni. Tämä oli hyvä ajoitus tälle. Tultiin sälin saman tien, tuli paketti. Tosi varmaan, onko se ove avaus sen saattoi kyllä tehdä. Just niin kuin kauppa aukesi 10:00, mä lähti äsken pois, niin kun oli 10:00 kello. Niin varmaan se auki on auki. Kauppa aukesi, niin varmaan tuli saman tien sitten se paketti sinne. Sieltä on 4. Mä piti muuten meidän rattikin muuten vaihtaa siihen autoon, sekin mennessä unohtua kyllä. Vähän siihen rallirattiin saa sitä leopardihommaa. Niin eikö vaan takaisin töihin. Nyt mennään vielä täältä kautta. Helppoa tällä kylällä asua. Kauppa on niin lyhyt matka. Tulee käydä 5 kertaa päivässä kaupassa täällä. Sitten mennään illalla baariin viemään. Tänne kello onkin me voitais hakea, mutta siitä on vähän turha tavalla tässä kohtaa. Tuskin hoittu, niin mä en tiedä mitä mä tässä savessa enää teen sitten. Eikö yhtään mitään. Että mä en vetä tämän kanssa, ei vielä pitänyt olla mikään pitkä. Täällä on tavallaan pitkä, mutta sille, että pelaa hitaasti ja mietitään mitä tehdään. Täällä on varmaan tuo tummennuskalvo täällä. Okei, se on tärkeä. Tuskin nimittäin tykkää tummasta. Noin. Täällä on varmaan penkin päällinen. Kyllä. Voiko se laittaa tuohon yhteen penkkiin pelkästään? Mä en muuten tiedä, tarviiko mulla olla se. Mä veikkaan, että ei tarvi olla. Ja se muuten hävisikö se... Niin se niinku tälleen joo, ei mitään. Otan tietysti riskin nytten. Usko, että riittää, että se on suskin perseen alla se leopardi, eikä tarvi mulla olla. Mikä... Eikö tässä on varmaan tuo... Kojella on tässä se ratti päällyne. Oliko se vielä nyt ratti jossain täällä? On varmaan tällä pihamaalla. Joo on. Sen pitää vaihtaa heti. Ottaa vaan asennusolutta tässä, että ei kuule janoon. Näin me saatiin tänään satsumakkiin valmiiksi, se on kyllä hyvä uutinen. Siinä meillä kyllä tästä taas lasi puuttuu. Niin mitähän mä sille nyt teen? Ai saakeli, se lasista kyllä valittaa heti, se ei tykkää, että lasi puuttuu. Ei voi olla, että se tykkää ilman lasiajeella. No,
Tavallaan se on hyvä, että se on näkynyt monesti tuolla kylällä se suski. Se niin tulee kyllä usein tuonne pihalle. Jos usein vaikka yhden kerran, niin se ei välttämättä ole maailmanloppu. Kun asutaan siellä kylällä, niin me ei tarvi niinku... lähteä sitä niinku tavallaan... mappia keitämättä saadaan se tuonne spavnattua. Kyllä se jonnekin jonnekin päin pitää vähän lähteä ja se tulee tuonne kylälle. Vaikka kaatopakelia taas saa käydä pyörähtämässä. Okei, katsotaanpa sitten meneekö tuo kone... ei kone, peliko tämä... pakoputkin poikainen kiinni. Oho, sehän lähti. No sen pitäisi joku mennä kiinni, mä en tiedä miksi se ei mene. Nyt on vähän huono ote kyllä. Ja turhan tosta päästä liikaa, otetaanpa tuosta. Ei se vaan niinku menee. Mikä tää nyt vaivaa tää pakoputkeen? No nyt se menee, kun mä rupesin paasaamaan. No niin. Hyvä. Sitten äkkiä kiinni täältä sit tuota sisältä. Konepeli alta pari vielä. Ja sitten huuda auto tuhattaa sitä, kun ajettaa. Noin. Noin, se vielä tää äänenvaipenikin tuohon päähän. Vitun mulkku. Ei röpötä niin kovasti. Noin. Missä tässä se kiinnike muuten nyt oli? Tuolla. Nää me saatiin tämän jakson päätökseen. Parikymmentä minuuttia on pelattu reilut ja... en se hirveesti niinku silleen tehty mitään, mutta kuitenkin tehtiin. Ehkä tuntuu silleen, että ei tehty mitään, kun se pyöritään samalla alueella koko ajan. Tämä kuitenkin Teemulta paketin haettua ja... Markkalamasta vietettiin voittoa, auto laitettiin kuntoon. Kyllä saa hyvin niinku päästiin eteenpäin. Nyt pitää jää sitä ottamaan suskin niinku ilmestymistä. Eikö vaan pukille. Ne kaljatkin piti muuten ostaa tuonne sitten. Meillä on tonnin rahaa. Mä ite voin vaikka näitä joida, mutta mä tarviin suskille sen oman kopaan siihen sitten. No se on sen ajan murhe. Kiitoksia katsojille ja... mennään taas sitten jossain kohin. Voi olla, että tulee vaikka viikon päästä jaksotaan sitä huomenna, en tiedä, mutta... nyt en ota mitään ressiä, että kesä mennään vähän tälle rennommin. Eli voi olla pari päivä tälle video ollenkaan, sitten voi olla, että tulee vaikka... kesäautoista tulee joku muu peli. Eli tälleen mennään nyt tässä, mutta ei voi mitään, se on hei hei. Ai että kun